906, 908. Eli näin just toimii. Avustaja pitää siinä koiraa ja näin voi tehdä. Tää on täysin luvallista touhua. Ja sitten lähdettiin. Ja minien kilpailevien joukkueet kisassa siellä painelee nyt Similla Jöötit. Pari joukkuetta siirtyi tuonne myöhemmäksi tiedoksi muille kilpailijoille. Ja Similla Jöötit on nyt jo radalla numero 27. Ja siellä on Viljasen Sami Ukon kanssa radalla Karkalevet Claim joukkueessa. Lähdössä on Kristina Hersko ja Ruuti. Tuossa Maksien OP-radallakin kannattaa käydä sisäänheittiältä kyselemässä sitä omaa vuoroansa. Hän yrittää kyllä huutaa teille kovaa sitten aina seuraavia, mutta siellä on välistä jäänyt pois ja siirtynyt sinne